HJK:n Laura Kivistö, onnittelut 0-4 voitosta. Minkälainen peli tämä oli siellä HJK:n takalinjoilla? No sanotaanko, että suhteellisen helpolla pääsi, mutta kyllä me tiedetään, että ne tulee lujaa alusta ja että luo painetta meidän päätyy. Ja justiin peliavauksessa niin tulee varmaan kova, mutta sitten tokalla puolella saatiin vähän oma peli kulkemaan, niin oli alakerrassakin helpompaa. Mihin tämä peli tänään sun mielestä ratkesi? Oliko se yksinkertaisesti se materiaaliero, mikä on teidän hyväksi? No kyllä varmasti sekin ja sitten saatiin ne maalipaikkoja oli, niin saatiin sitten se muutama sisään, niin sitten se siitä helpottui ja saatiin sitten parempaa peliä. Tämmöisellä ryhmällä niin ei varmasti mitään muuta tavoitetta voi olla kuin, että sitten syksyllä kun kausi on paketissa, niin juhlitaan vähintäänkin Suomen mestaruutta. No se on tavoitteena, mutta tiedät, että tulee tiukka kausi ja siinä on muutama hyvä joukko, jotka varmasti on ihan samoilla mieliliikenteessä, mutta toivotaan, että tänä vuonna se tulisi, että viime vuodesta jää niin paljon harmittaa, että nyt ei ole kyllä muuta tavoitteita kuin se mestaruus. No se on varmasti tietyllä tavalla hyvä, että tämmöiseen menestykseen tottunut joukko ja ryhmä, niin sitten kun välillä tulee huonompi vuosi, niin sen jälkeen sitten nälkä taas kasvaa. Kyllä totta kai, että ja sitten kun Jutta on tullut valmentaja, sillä se on kyllä saanut uusia oppeja sieltä ja vielä näillä vanhalla kielellä, niin kyllä sitten jaksaa vielä jahdata sitä mestaruutta. Niin ilmeisesti Jutta Rautiainen ei edes ollut 4-0 voittoon tyytyväinen, että enemmänkin olisi pitänyt tehdä. Joo, ei se ollut, mutta voitto tietysti pääasia, mutta ei se taida olla ihan tyytyväinen, että 10-0 niin ehkä olisi ollut sitten tyytyväinen. No minkälaista pelaaminen Kokkolassa sulle itselle on? No totta kai on aina kiva tulla tänne näin ja että Kokkola on saanut liigajoukkueen, niin se on totta kai hieno asia, että täällä on aloittanut jalkapallouraa ja sitten kun tulee tänne, niin täällä on paljon tuttuja katsomassa ja tuttuja pelaajiakin.